Kilpailuedun nostaminen vaatii strategiatyöltä uutta asiakaslähtöisyyttä. Mitä asiakkaat tarvitsevat seuraavaksi, mistä ovat valmiita maksamaan? Perustekeminen ei enää riitä, se ei erilaista. Kilpailijakin tarjoaa laadukasta perustyötä. Miten siis uusiutua ja olla kilpailijoita parempia? Mitkä ovat ne vielä piilossa olevat uudet asiakastarpeet? Meidän pitää löytää yrityksen kilpailuedun juju. Pohdintaa pitää saada uutta ajatuskorkeutta. Tekoäly muuttaa pelin. Tekoäly on kuin uusi kristallispallo, joka osaa jopa mallintaa asiakkaan tulevia tarpeita. Älä tyydy perustason keskusteluihin, vaan innosta ihmisesi katsomaan kristallipalloon. Löydä firman voittava juju.